Heippa kaikki! Ajattelinpas nyt tulla moikkaamaan teitä sitten näin videon muodossa, tosiaan kun muutamat sitä oli toivonut, mutta mä oon hirveästi vältellyt tätä juttua, koska tuntuu, että se ei niin kuin ole multa mitenkään hirveän luontevaa. Mutta tässä nyt sitä ollaan ja tosiaan vietiin Oliver tossa Kasinmaissa päiväkotiin ja jatkettiin siitä sitten noin tunnin lenkillä Mimmin kanssa ja käytiin katsomassa niitä aivan ihania sorsia siellä lammen rannassa. Onko se edes lampi? No, joku vesilätäkkö kuitenkin. Ja sitten täällä on mun aamupalapuuro vielä jäähtymässä. En tiedä näkyykö sinne, mutta se on vähän kukkuroillansa. Pussin ohja väittää, että siinä on 2 ihmisen annos. Mutta mä väitän, että ei oo, koska mä syön ton kyllä aivan helposti. Ja mitäs? Postiluukusta kolahti äsken uusi Fit-lehti. Sen ajattelin tossa aivan kohta lukasta läpitte ja toi uusi IKEA-kuvasto. Hassua, kun siinä lukee vuosi 2013, mutta niin se vaan on, että ei siihen hirveän kauan ole enää, kun vuosi vaihtuu. Silleen apua. Mulla on tosiaan ensi kuussa synttärit. Täytän 22. Mulla on 2 ikäkriisi menossa ja tuntuu, että niin kun apua on ihan vanha. Mutta eihän se oikeasti niin ole. Mutta en tiedä mistä johtuu. Me ollaan yritetty keksiä jotain kivaa teemaa mun synttäreillä ton Mimmin kummitärin kanssa. Olisi kiva keksiä vähän jotain erilaisempaa sinne. Joo. Olli on tällä hetkellä tuolla Rovaniemellä töissä. Se tulee sieltä viikonlopuksi kotiin ja sitten se joutuu taas lähtemään sinne ainakin viikoksi. Toivottavasti ei pidemmäksi aikaa. Joo. Enpä mä nyt keksi näin yhtäkkiä, että mitä muuta mä tässä kertoisin. Että nämä oli tämmöiset pikaiset videotervit teille. Tulkaa kertomaan, mitä tykkäsitte. Ehkä mä vielä uskaltaudun tekemään lisää näitä. Heippa!